No niin, morjot vaan kaikille. Tää nyt on vaan tällainen kiitosvideo. Mä haluan kiittää kaikkia mun 20 suppaajaa. Me tehtiin se. Ei se kyllä mikään päämäärä ollut, mutta kuitenkin. Ja kiitos etenkin kapteeni ykköselle, joka oli mun 20. tilaaja. Eli suuret kiitos kaikille tilaajille. Ja niin. Ei tässä oikein muutakaan voi sanoa. Meikä lähtee päriseen kylälle, moro.